Hyökin konu oki babi chans Lepo chans to Fire at bitches Lepo chans Vem har den där fyrhjuling idag? Inte någon som vi kände. Han brinner inte på. Kör, kör! Wow! Wow, är det sant? Ja. Åh, så här var nog någon med någon munk i här. Behöver du vara rädd för mig då när ni har inte varit där? Joo. Tekis ne jotain muuta. Ei. Ne olis ajanut mun päälle kyllä, jos mä en olis hyvännyt sivuun. Ja se on sellainen juttu. Kaikkien syytä ymmärtää, että jos ajaa jonkun päälle, niin siitä joutuu linnaan. Joo. Elikkä jos mä nyt vaikka seison keskellä tietä tällä tavalla näin ja joku ajaa mönkijällä tai traktorilla päälle, niin se joka ajaa päälle, niin se on linnassa ja sen loppuelämä on pilalla. Joo. Ai vittu! Niin tässä on sondella.